vittuilupuhelin? No tässä on Antti Turpeinen, päivää. No joo, miehelle nimi rätkästy. Onko turvatus yhtään laskenut? No niin, turvenuija. Kerrohan vielä ikäsi ja ammattisi. 38 myyntipäällikkö. Etkä ole, myyntiapulainen korkeintaan. No niin, persesirmä. Haluatko normaalia, keskirakkaa vai tosirakkaa vittuilua? No, mä haluan raskaan. Ai sinä haluat raskaan? Mitähän muuta sinä haluat, saatana paskapää? Mä olen pannut sun vaivaas. Sitähän on pannut koko puoli kaupunkia. Perkele, että mä vihaan tommosia tyyppejä. Tajuatko sä, että olis vähän parempi, jos aikoo menestyä elämässä, että älykköosamäärä olisi hivenen suurempi kuin kengän numero? Idiootti! Paskahousu! Turpeinen. Eikö hermot kestä? Vai eikö ole varaa maksaa puhelinlaskuja? Saatana, tulis sota ja tappaa, jos tommoset nilkit. Mä olen... Heitä homo voltti! Mitä muuta Turkuun kuuluu? Elämys. Tässä on näitä